Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon nimi on Olen iloinen. Eilen mä olin mun perheeni kanssa Jyväskylässä ostoksilla, niin me löydettiin mulle häämekko. Niin kun mä menen naimisiin tänä vuonna toukokuussa, niin olen siitä iloinen, mutta asiasta kolmanteen, mua vähän naurattaa yksi asia Instagramissa, siis mun käyttäjällä, kun mun käyttäjä on Adelaide Virallinen, vaikka se ei ole mun oikea nimi. Mä tykkään vaan käyttää sellaista käyttäjänimeä. Niin mä en ymmärrä sitä, että mä en tiedä, miten se on tullut mulle, mutta asiasta mä voin selittää. Eli kerran mulla oli 100 seuraajaa Instassa, mutta joka kerta nyt, kun mä oon käynyt mun Instagramissa, niin mua naurattaa tosi paljon. Mulla on tällä hetkellä seuraajoita Instagramissa 17,6 tuhatta. Mä en muista, tietenkin se ehkä johtuu siitä, kun mulla on sairaus, niin se tekee sen huono muistikuva, niin mä saan kohta Tom Cruisen kiinni, vaikka sillä on miljoonia seuraajoita. Mä sanon sen takia saan kiinni. Kato, kun mulla nousee koko ajan, vaikka mä en tekisi mitään. Niin se on aika kummallista, että miksi mun käyttäjä on sellainen. Siis mulla on ulkomaalaisia ja suomalaisia faneja mun Instassa, niin mä oon miettinyt välillä, että jos mä lähtisin sieltä pois, niin jäisikö ne sinne? Ei, sinne tulee koko vaan seuraajoita. Niin mä en ymmärrä syytä, että miksi oikeasti mulla on niin paljon. Ja 3 päivää sitten mulla oli 17,3 tuhatta. Ja nyt mulla on, ja sitten 1 päivä mulle tuli 17,5 tuhatta. Ja eilen mulle tuli 17,6 tuhatta. Ja sen takia mä sanoin äsken, että sanoin sen jo, että saan Tom Cruisen kiinni, vaikka mulla ei edes oo miljoonaa. Kato, kuten sanoin, vaikka mä en tekisi mitään, niin mulla nousee seuraajamäärä koko ajan. Vaikka mä en haluaiskaan tätä, niin se vaan kasvaa ja kasvaa. Mä en ymmärrä, mistä on tullut se kattavuus. Ja mä vähän mietin tätä mun miesystäväni kanssa. Mun mieskin on Instassa, niin hänellä on seuraajoita. Ootas 172. Ja miten mulla voi olla noin paljon? Ja mistä se johtuu? Mä en tiedä. Ei mistään ihmeellisestä voi tietää. Siis mä en tiedä, että onks esim. Niinku vaikka Shakira. Shakirakin on Instassa, niin sillä 91,6 miljoonaa. Niin mä välillä ihan ihmeessä, että miten mulla, jos mä saan mä voin saada helpostikin Shakiran kiinni, kun mulla vaan nousee koko ajan se kattavuus. Ja mä en oikeesti voi tajuta, mistä se johtuu. Siis mä mietin välillä, että johtuuko siitä, että mä teen siellä elokuvia.
en mä usko, että se johtuu siitä. Siis kun jotkut sanoo, no kerropa aina paljonko sulla nyt on seuraajia, no nyt mulla on tämän verran, ei voi olla totta aina. Ja sitten vaikea sanoa. Vaikka mä laittaisin vaikka sillä lailla, että porttikieltä, että en halua seuraajia, mutta se nousee. Ja mulla on kohta 1,000,000. Joo, niin niin mä en todellakaan ymmärrä mistä tämä johtuu.